Hyvää joulua! Ja tänään me tehdään 27 luukku. Joululuukku. Niin kuin viimeksi. Mutta tänään mulla oli jotain edes, mistä te ehkä tykkäsitte. Toivottavasti mennään pariin. No tässä on pipareita, mitä mä tein itse. En tiedä, kiinnostaako teitä. Tein jopa tämmösiä aseen näköisiä pipareita. Koska mä tykkään siitä Fortniteista. Teen varmaan joku päivä videoita siitä. Kun mä oon tehnyt aikaisemminkin, mutta siitä on paljon aikaa. Maistetaan tätä piparia. Kippis. Mennään seuraavaan asiaan. Tässä on tämmönen piparikakkutalo, minkä mä rakensin. Nää on ranskalaispastilleja, Amerikan pastilleja, sitten tämmösiä kuvioita. Tommonen hieno kuvio. Sitten tämmöstä saman puolella. Sitten tässä on tää ovi ja auto. Tässä ei oikein mitään koristetta vielä. Mä pistän joku päivä. Joo. No joo, tää video alkaa olen tässä. Tässä oli vain 2 asiaa. Mutta toivottavasti ne oli mielenkiintoisia. No joo. Tää video alkaa olen tässä. Joo. Enpä sano mitään. Se olisi mun mielestä moro!